3 ratakierrosta ja mitallikolmikko on selvinnyt. Nyt lähdettiin Turunen ja Pete lähtee, Laitinen lähtee, Kärkinen tulee Tuohon viisaasti pomppaa vielä Kärkisen perään. Turunen hakee linjaa, nousee siitä kyllä kolmospaikalle. Turunen vetää likiäksi siellä Kärkisen on kova taistelu paikasta. Sen tiesi, että Kärkinen ei kyllä periksi antaa, se varmaan arvas. Turunenkin tyytyy tässä vaiheessa vielä tuolla kolmas. Ja Laitinen on nyt pikkusen jo karussa. Siinä on jo kohta 20 metriä. Siinä joutuu ehkä Kärkinen vähän peittelemään, katselemaan mitä Turunen tekee siellä takana, niin pystyy täydellä haastamaan sitten seuraavan taistelukaksikkoon Ruohonen Simonen. Tässä vaiheessa Merenniemi on joukon hännillä, kun ensimmäinen ratakierros täynnä. Laitinen, Kärkinen, Turunen, Ruohonen, Simonen. Hieman sitten jätättämään siinä ruudella 15 metriä eroa ja Laitinen hakee riissä, ne on keskeyttäneenä sitten tonne varteeseen. Liputuksien tuomia sijoitusmuutoksia 7. Puolitoista ratakierrosta ajettu 1,5 jäljellä. Kyllä siellä Turunen Kärkistä haastaa koko ajan. Ei saa Antti rauhaa siinä ollenkaan, mutta ei lipsata Antin ajolinja leveäksi, ei tuo ohituspaikkaa. 2 ratakierrosta hetken kuluttua täynnä. Lähdetään viimeiselle ratkaisevalle ratakierroksella. Laitinen, Kärkinen, Turunen, aika vakuuttavasti kohti Suomen mestaruutta on omassa pitkällä Petri Laitinen. Muista himmeimmistä mitalleista, hopeasta ja bronssista käyvät sitten Kärkinen ja Turunen omaa taistoon. Pikkusen lähenee Simonenkin tuota kaksikkoa, mutta loppuu matka kesken. Turunen iskee sen viimeisen iskunsa, mutta ei. Suomen mestaruus kultaa Petri Laitinen, Suomen mestaruus hopea.